ehkä monen palaverinkin alussa kävi niin, että joku aloitti, että nyt on aika tämmöinen vaikea aihe ja mä menen täällä satasessa, niin kuin huomaatte, ja näytti sieltä kännykästä, että nyt on kova stressitila, niin se niin kuin tietyllä tavalla vapautti ja teki tämän niin kuin aiheen semmoiseksi niin kuin ääneen sanotuksi, joka on tosi hyvä juttu. Mä oon Jenni Haataja ja mä työskentelen myyntijohtajana Lähi-Tapiola henkiyhtiössä. No, osa asioista tämän pilotin myötä niin kuin vahvistui ennakko-oletukset siitä, että minkä tyyppinen persoona mä oon. Mä sain vähän vahvistusta siihen, että mitkä asiat päivän aikana mä oon kokenut, että mä stressaa, niin näyttikin just siltä, että nämä on sellaiset asiat, jotka mä stressaa. Mutta sitten yllätyksenä tuli ehkä, että kun mä ajelen pitkiä automatkoja ja kuuntelen musiikkia siinä, niin ne ei ollutkaan mulle niin kuin palauttavia hetkiä, mitä mä olin ajatellut. Se Moodmetrics-sormuksen suurin hyöty oli mulle se, että se konkreettisesti toi mulle esiin se, että mä jopa alussa säikähdin, kun mä näin niitä, että mun päivät oli niin kuin, mä menin tosi paljon punaisella. Ari Hiltunen ja mä toimin palvelujohtajana vakuutustekniikkatoiminnassa henkiyhtiössä. Mä oon aina ollut tämmönen hektinen, kärsimätön vauhti päällä. Persoona toki, mutta kyllä se sitten niin kuin pisti mut oikeasti miettimään, että mitä siihen mun päivään kuuluu. Pitää muistuttaa itseänsä, että aina välillä pitää niin kuin pysähtyä. Eli mä oon Metsävuoren Tiina ja vastaan Lähi-Tapiolan henkiyhtiön HR:stä. Musta on aika kiva ollut seurata sitä, että miten tuossa varsinkin siellä pilotin alkuvaiheessa niin alkoi pilahtelemaan ihmisten kännyköissä niitä käppyröitä. Ja siihen saatettiin kahvihuoneessa viitata, että on ollut pikkusen punaisempi päivä. Kyllä se niin kuin selvästi on näkynyt tuolla meillä sellaisena keskusteluna herättäjänä. Ja veikkaisin, että aika monet kuitenkin sitten noista meidän ihmisistä, se varmaan on niin kuin pistänyt miettimään myöskin sitä omaa päivää ja oman päivän rytmittämistä ja sitä, että mitkä asiat on niitä energisoivia ja mitkä asiat on niitä, mistä sit niin kuin, se on siellä kulutuspuolella niin sanotusti. Kyllä nyt ihan mä huomasin tämmöisenkin, että arki on aika hektistä ja työpäivät on tosi kiireisiä ja muita. Sitten on aina ajatellut, että nyt äkkiä kotiin ja harrastamaan jotain ja sitten se tekee hyvää, että pääsee vähän niin kuin puhaltelee höyryjä ulos. Mutta kyllä mä sitten niin kuin huomasin itse asiassa se, mitä siinä alustusluennossa tuli hyvin esiin, että kannattaako heti esimerkiksi lähteä tekemään jotain tosi fyysistä harrastusta työpäivän perään. Onko se fiksumpaa lähteä ottaa koirat ja lähteä rauhassa kävelemään metsää puoleksi tunniksi. Niin vähän tämmöisiä kokeili vähän enemmän, ne oli itse asiassa aika hyviä. Mun päivät on kuormittavampia kuin mä kuvittelin. Sitten taas toisaalta niin positiivisessa mielessä ne yöt näytti olevan tosi palauttavia. Ja ehkä sitten kuitenkin semmoinen havainto, että jos niin kun koki, että yö ei ollut niin hyvä, siellä oli katkoksia, niin se ei välttämättä vielä näkynyt niissä yön tuloksissa, mutta sitten näkyy siellä seuraavassa päivässä vahvasti. Et sillä, kuinka kovalla niin kuin sykkeellä me mennään, niin sillä on iso vaikutus siihen, miten me voidaan. Tähän mennessä suurin hyöty on ihan varmasti ollut se, että me lähdettiin kokeilemaan. Meillä on niin kuin eka semmoinen yhdistävä, ihan niin kuin vain ja ainoastaan pelkästään työhyvinvointiin liittyvä kokeilu, mikä on yhdistänyt sitä meidän porukkaa.